John. No niin, mennään. Voi hyvä luojaan paskat frame. Eikä ole. Eikä. Ihan pehmeä. No niin, nyt te paran. Aha. Se latasi jotain alussa. Joo, tää on tää mun lämpitehtävä. Joo, on yks lämpitehtävä. Nyt me puolustetaan Bastongia saksalaisia vasta. Nyt me ollaan 5-0-2. No, tietenkin. Missä? Mitä laittaa ääniä? Hiukan hiljemmalle. Nää puolusti se kaupunkia. Saksalaisia! Ja not fire. Ja noin, tota mikä toi joku. Neutoneita, PR. Vai panssareita, apua. Not fire. Tää tilanne aika uhkaava. Miks toi koo PST semmonen? No, koska aiemmassa on fysiikat vähän eillä. Tekoin tää tekee. Juho, Joonas, huoho. Ehkä. Juho, mitäs tää? Tää on ääniasetuksia. Mitä sä luulet? Keskellä puljaa. Mitä sä luulet? Nää ehkä vähän liian kovalla välillä. On. Mut se on vaan... Ei peli voi tietää, miten kovaa se pitää nähdä. Mikä se oli? Meitä ammuttiin jollain räjähtävää. Cannot fire. Aha. Joo, panssarita tykki on mennyt. Kokeillaan tätä latausanimaatiota. No niin, nyt mä kuulen mitä te sanotte. Aika hyvin. Hyvä. Varmaan... Meidän panssaritorista tykkin miehistä on kuollut. Ne taistelivat uuheasti. Mitä se kaikkien jätkien nimi on? Eiku ei oo sama. Ole hiljaa. We don't discuss this. Kukka päälle ja lasetetaan tällä vähän. Näin. Tää on vähän vaikee kuulla mitä. No niin joo. Hei, tää on vielä toiminnasta tykki. Joku tulee ajajaks! Juho! Mä aivan paskut valmiit niinku videonakin. Ajajaks! Mä tulin. Aja sitä tonne niin vihosiin päin. Ai mä kuolin. Aha. Hylkäs, ei toi oo itkään mahdollista käyttää nyt kun on. Vähän glittää toi tykki. Se on hauska, sitä tykkiä pystyy ajaa niinku jotain 10 kilometriä tunnissa maanteella sille. Missä ne sakemandit on? Tuolla kukkulalla. Tuli takaa sinne. Tulittakaa! No konekiväärit tekee okay. Tästä. Muuten nää äänet on ihan ok, mutta konekiväärit tekee sit niin kovan, että sitä ei vitti kuunnella. Onks toi kuollu jo? Varmaan. No. Se, mä oon huomannut ainakin, että toisessa tuolla se ei se oo lumipukune. Klik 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 klik, lataa lipas. Klik klik klik. Siroin, joo. 300. Kohta kos. Missä mitään damagee viholliseen. Mä hirveesti kuolleita miehiä tossa. Oi, kato karbiini. Vitsi, mä otan tuon. Mikä? Haluut antaa karbiini. Bear. Oi, kato, tuolla jätkellä on ase. Tää on niin. Mun lapsuuden ystävällä on ase tossa, ja mä täältä nappaan sen. Tää on se pro-ase, mitä pitää käyttää. Se on oikein taittopeli. This is the paratrooper weapon you want to use. Se on konekiväärit, jotka ampuu, niin sarjaa niin omia vai vihoja? No, sekä että. Nyt sakemannia kaatuu, kun minä roistin. Oi helvetti. Voi persa. Tuleeko niitä loputtomana spawnina? En mä osaa tehdä tekoälyspawneja. Joten kysymyksen vastaus, että ei. Ne loppuu sit, kun ne loppuu. Ne loppuu, kun ne on kuollu. Nyt ei ees evit on kaatuneet. Oot sä pistänyt ne vaan niinku, että niitä pitää liikkuu sieltä tänne päin, vai oot sä vaan laittanut ne sinne? Mä oon laittanut, että ne liikkuu eka meidän kimppuun, sit ne menee kaupungin sisään. Päätä. Nehän tulittaa ihan ihmisiä. Niillä on aseita. Niillä on aseita! AI! Minä kuolin! Ei! Mä kuulen panssöitä, vihosen panssöitä. Onks tässä tota niinku...
respawnit? On. Mähän yes. kuolin siinä tykissä miehistä sinne. Ah. Ei vitu. Mä luun sen karpeeni takas. I want my carbine back. Antan. Give me that you bastard. Thank you. Mä granaatteja kans, kiitos. Missä mä oon, niin lopeta se liikkuminen. Granaatit on vähän bugisia niinku aina aiemmassa, että pitää aika laittaa sun pois sulta, jotta takas, että ne hyväksyy peli, että sulla on granaatteja. Granaatti! Onks joku kantti, granaatin kantaman päässä? Granaatti! Ai mä kuolin. Mikäs jätkä siinä? Onks jalanmurto? Sä et sä murrat jalkas. No siis aiemmassahan aina, jos sua ammutaan jalkaan, niin sit sä et pysty enää kävellä. Niin, mut onks se toimii? Ei sitä lasketa jalan muutumiseksi tässä vaan. Se on vaan niinku jalkahaavoittuminen. Se on täysin sama kyllä asia. Kyllä niin. Kuuluu toi bling, kun tää on ampunut lippaa. Aiko. Klippi kuuluu mulla. Laita volyymi kovemmalle niin kuuluu. Tätä volyymiä ei tästä enää kovemmalle saa. Kyllä se kuuluu, kun tää Garandi ampuu. Ei nää panssarit on tietenkin vähän bugisiin. Mikä toi motto enää, niin missä sen? En mä tiedä, kuulisiko se yhtään kovempaa. Ei se muista Rising Stormissa yhtään kovempi jo. Voilà! Die, you bitch! Onpas meillä paljon kaatuneita. Miksi tuolla lukee Joona, kun mä osatan tuota saksalaistua? Mä en tiedä. Koska Joona on siellä. Joona on kaikki. Ai täällä on meidän oma konekiväin miehistä, ne onkin päivää. Missä muuten Jopin on? Kuoliks Teemu? Ei. Oot näin mun ymmärrä. Päivää. Päivää. Ootko saanut paljon Teutoni natsoja? Tot mun on. Saaliksesi. No hyvä. Ryhmäasemiin. Tuo oli vähän outo juttu. Mä tein ton niinku alussa silleen... Perääntykää! Perääntytään! Teutoni sieltä tulee. Mä en pysty tähtämään, kun se lukee keskellä mun tähtäintä. No älä tähtää, mä juoksen, run you noob! Perääntykään! All back! Go, go, go! Mä olin unohtanut, miten tää skena ei oikein meni. No miten se menee? Mun oli tarkoitus painaa toi perääntyminen, niin kuin me pitää juosta. Ja sit nää saksalaiset hyökkää meidän sivustaan. Myös graffitteja. Mihin te katositte? Me mentiin tänne kaupunkiin. Me paetaan niinku käskettiin. Me jäännyttiin. Noobs! You're supposed to fight here and hold this line. Saksalaisia! Ah! Tulta munille! Nyt on aika paljon. Älä! No pääset sivustaan! Missä te ootte täällä kaupungissa? Mä pysyn tässä ja annan suojatulta, sä kierrät ne. Kyllä sä näet meidän ne jutut. Mitkä jutut? Ai! Mä löydän vaan seuraa tätä. Mäkin tää miehet! Minä haavoituin! Minulla ei ole jalkoja! Missä te ootte? Älä huoli. Kyllä sä näet sen ruksin meidän pää päällä. Ruksin? Kartassa vai tässä näin? No. Siis niinku tässä pelissä, siinä pitäisi olla sellainen niinku oranssi sellainen niinku juttu. Pitäis vain. Joo. Hei, haluutsä kantaa mut? Mä tapoin ne kaikkia. Ai. Et sä nyt... Aa, etkä tappanu. Sä valehtelit! Sota-oikeus. Mä oon Nielsenin kanssa. Ai, siellä on nyt. Kummalla puolella te ootte? Hyvä, et mut loppuu ammukset. Mitä vai länsi? Me olemme täällä tota Bastongnen, kun sä katot karttaa, niin Bastongnen länsipuolella. Railways ihan niinku Panda Brothers. Taistellaan sivustasta livahtaneita saksalaisia vastaan. This is like Band of Brothers all over again. No paitsi, et nyt me ollaan paljon pahempi sotilaita. Joo.
Eteenpäin, miehet! Mä ryömmin eteenpäin. Mä täytän saksalaisen aseen, että mä pääjään, kun mut lopu aamun. Helvetti. Ai! Ei! Siellä on yksi... Ainoa ystäväni! Siellä on upseeri tai joku ampumassa ämpöllä saks. Tapa se paski. Au, mä kuolin. MGN. Just näin. Tää spawnaaminen onkin vähän naurettava. Aaaaaa! Niitä on tossa vasemmalla! Hei johdu! Osuin! Mä vaan roiskin sitä ja mä vaan roiskin ohi. Niitä on liikaa! Mä olis rautatieasemalla, mistä ootte? Respawn! Respawn! Yes! Missä te päivä? Mitä te ootte paloasemalta? Siellä mennä. Paloasemalla? Missä se on? Ota se länsi puolella. Nyt se on kuollut. I just shot him in the ass. His ass! Ajetaan ne teutoni sieltä pois täältä sivustasta. Joo. Oh. Sinun kun meitä kerran tätä asetta, niin siitä ei kuulu mitään. Tossa oli muuten se jätki, joka tappoi mut. No, onks se upsee? Ei. Ai pit... Se oli tavallinen satamia. Tapas se paskiainen! Tää mä löysin täältä. Mitä se on? Ai se on tuolla. No kaukata ja... Meillä on vanki! Onko meillä vanki? Mä näen teet niinku kaikki tälle ukselle. No mä menen toiset puolet. Aa! Teemu! Teemu, mo... Hitto! Teemu. Mitäs sä oot tehnyt tänä aikana? Ne on Waffen SS-sää he. Niin onkin. Joo, no tossa on paloasema. Mä otan se. You see? Eihän joo. Kukaan oo paloasemasta puhunut. Sä oot valehtelit meille. Onko nyt alue turvattu? Pitää vielä päästä etulinjaan, että... Napataan ne... Saakeli uskomattoman öyhkeät paskiasta. Mutta ei ne sivustaan ennäköinen näyhkeä. Tän jälkeen, onks teillä ammustilanne hyvä? Mulla on kolme klippiä. No, kannattaa ammata saksalaisesti tai teutoneilta jotain aseita edes. Täällä on garanti tällä. Niinku mä otin siltä sen. Niin mä otan tulitukiaseen, mä otan tältä MP. MP40. Miekki. Onks nää neillä STG-tä näitä olevan näillä jätkillä? Tällä on MG. Mä otin. Ai. Mä otan lisälippaita. Tai siis umpuja tältä jätkä. Ei mahdu enää, mulla on täynnä kaikki. No hyvä. Mulla on 11 lipasta MP40. Vitsi tää niinku... Jos tää pitäis niinku setappaa niinku täällä voi ampua. Tää on aika jänskää nyt. Tää painaa jotain 10 kiloa tää asettaa, jotka vaan pitää tätä tälleen niinku oh yeah. No en mä tiedä, ei vaan maailmassa pystyis tehdä sieltä asiaksi. Kunnoiseksi. Siinä on jätkä. Tää on lievästi out of control. Meni jalat. No, menikö? Meni. Mä jukoilen jumalalta pelastusta, niin se auttaa. Näin. Eiks mä voi hiilaa? It will relieve the pain. Et. Not. Ei oo medikkejä meillä mukana. Mikä tää jääneen? Mikä mä tähtään? Mikä näistä on se tähtä, mitä mä käyn? Kukaan ei tiedä. Kysy noit saksalaisia. Liikkai! Mä menin sille liikkeelle! Aha, sähän kuolit siihen. Mä otas mutta ton MP40. No otat. Oi persus, äpä! Ai! Niillä aika... Minua asui selkeä. Niillä aika vahvat asemat siellä, niin... No Teemu, tapata itses, niin saat jalat takaa. I'm not gonna sun... You'll get your legs back. Yeah. Ei, Juho, seuraa mua. Mennään tänne. Mennään tänne. Niinku, tosta ei ainakaan pääse, niin no, Juho. Sensitivity on vähän fucked up nyt. No, Juho. Seuraa minua. Kuka sinä olet? Minä olen tämä. Tämä. Teemu jää silleen verta vuotona puolustamaan tänään. Mennään tätä kautta, kun toinen vaarallista. Mitä he... Ai niin se on Teemu, mä ihme. Voi perhe. Täällä ei ainakaan ketään. Missä se jopina? Niin, siinä on saksalainen. Siinä on saksalainen!
Mihin Jokinen katos? Mä en tiedä, silloin Jokinen, sä kuulet meitä, niin me ei kuulla sua. Jokinen... No Jokinen meni jonnekin. Meillä on yhmeen jäsen Andy Finn. Ehkä se tuli taas, siinäkö saksalainen juoksus? Mihin se juoksi? Hei tossa on... Onks toi amerikkalaissotilas tossa vielä? Joo, tossa on elo jäänyt amerikkalaissotilas. Miss? Kato tossa konekiväissä. Noniin, minkä lähdetään? Ai tossa on joku. Niin. Miten se on selvinnyt? Se varmaan pysäytti jokaisen saksalaisen, joka yritti hyökätä. Oi. Ai se on tamma teema. Syltytäänpäs nuotio. Ai tää ei oo oikea nuotio. Missä te ootte? Pajo! Jeesus. Missä te ootte? No ollaan sen päästä. Tää ollaan taas alkua. Mikä se oli? Mitä koalin? Siinä se Sakemanni menee vaan. Yömmin vaan ympäri karttaa. Mä näen kun ne yrittää tappaa Teemoa. Varmaan kun mä spawnaan, niin turpii tulee. Ne spawnaaminen on vähän huono, muuttais maailman kehittää joku pahempi keino. Niin, pystyt sä laittaa joku paikka mihin me spawnataan? Voin. Mut se on kans sitten typerä ottais tän kuukauden. Mä otan itselleni niin, panssain. Voit sä laittaa silleen niinku, et se vaihtuu sitä mukaan. Niinku, et jos me niinku edetään, niin se vaihtuu. En mä, varmaan voi, mutta... Ai! Mulle panssain hyökkäsä ammuksia perkä. Mistä ne ampuvat meitä? Siellä on semmonen puu niin sen takana. Siellä on tiikeripanssarivaunu! Tietenkin. Siellä se on. Ah, kuolihan. Ai! Lääkintä mies! On aika hyödyntä. Irtokäsiä tossa oikein jo. Helvetti. Ai! Tossa on vaan jotain irtokäsiä nytten panssarinyrkkien kanssa. Oho! Mitäs kävi? No me laulettiin paljon ja... Aaaa! Kuoltiin paljon. Ja mä tarvin medikkiä. Jos sä kuolet, niin sä parannet synnyt uudestaan. Mä tiedän, mutta mä haluan medikkiä. Anna mitään medikkiä, miksi se on irtokäsiä? Mä Allahu! Jeesus Kristus, äpä, sisälle. Mä oon tässä barnin toisella puolella. Nice. Mistä ne teutani sieltä ampuvat meitä? Mä oon metsistä. Niillä on kyllä, ne on päässyt aika vahvasti läpi tuolla. Ouch. Sillan luona. Siinä oli amerikkalainen. Missä sä oot? Joo. Noi, milloin on? Onks ne ödenny? No, juu. No, juu. Mutta olemme pysäyttäneet niitten offensiivin melko laajasti. Onks sitä panssarinyrkkiä missä? Ei joki, no. Joona, miehitetään se PST-tykki tuhota no, tankki. Ai! Joo, mä voisin yrittää sitä. Missä sä oot? Mä oon... Oot sä tossa? Ai siinä. Kuka haluu? Siellä tiikeli ja panteeli on tossa noin. Tossa on sussu aina tiikeli. Niinku panteeli, mut kuitenkin. Onks yks tykkiä toinen? Mitä? Onks toi ainut tykki? Joo. Missä mun hiireni? Se näyttää tosi... ALLAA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 A
kansakunnan puolesta huomatakseen, että se oli rikki se tykkä. For the nation. Apua, ei mä kuolin, hitto. Siellä on panteri. Miks täs panssainyykin? Mä taitteen panssainyykin ammuksia. Tässä on hirveesti panssainyykin, mutta tässä yhdessä... Jollain mä näin jossain ammuksia siinä. Mut näissä ei oo niinku ammuksia näissä panssainyykissä. Eikö mä näin, tässä jossain oli... Silloin kun mä... Ennen kuin me vetäydyttiin, jollain näyttäisi olla jätkä, jolla oli ammuksia. Koska mä otin siltä aseen. Meidän pitää löytää saksalainen kaatunut. Ou! Meidän pitäis palauttaa sama episodi, mut saksalaisilla. Ai, minä kuolin! Eihän voi tämän muista. Jätetään joku saksalainen panssarin metsästäjä. Oot sä Teemu tossa? Se on minun, mä oon tossa. Ah, joo, no Juho, Jopinen sitten. Tällä on panssarin yökki oletas. Tossa on, mikä se on? STIH? Joo, no. Teutonic Pigs. Me tammutaan. Joo, mikä nimi on se Panzerfaustin ammuksi? Sen nimi on Panzerfaust 60.
Se on vaan lyhennettynä PSF-60. Niin kuin ton asennimi itseään pääsee. Jännästi joutuu oikein ottaa sen raketin mukaan, kun sehän on... Tää on kertaan laukeama kuitenkin. Sulla ei oo tos ammuksia. Ei niin. Aha. Teutonic picks, you will all pay. Oi hyvä voi. Ja mutta ja tää panssari nyky ihan sairaan huono ase, kun se on niin läheltä pitää ampua. For the US! For Uncle Sam and Apple Pie! Mulki on toi Zeroing tossa tota panssari fausista 60 metriä. Noin mä oon taas panterin vieressä, mitä mä tuon? Rukoilemalla jumalalta salamaa katolle. Kiva, kun tää puutti ei liiku, kun mä ammuta. Se tuli tää mua. Mutta mun sormi ei, käsi ei liikuta sitä. Se paskeainen tulittaa mua ääjästä. Mä ammuin sitä koko ajan. Ai, mutta... Tuossa on panzerhaus, jätkä. Nappaa se ase. Mitä helvet? Miksi se kuolee? Se on panteri. Se ei ole tarkoitettu kuolla. Mä ammuin sitä pauserilla. Älä ota mun ammusta. Fuck you. Mitä kaikki sakemaan niitä? I need a panzerfaust. God. Juoskaa, juoskaa! Tuhlaa, sitten menet tosi lähelle. Onks se one shotti? No joo, mii. En mä tiedä, mä en ikinä osannut. Jostaa täällä Banzer, siellä mistä ne saksalaiset... AI, mä kuolin! Saatana! Varojan, se kääntyy sua kohti! Joo, tee mun voiko sä hämätä sitä. Ai sä voit hämätä sitä. Juokse jonnekin! Mä otan tiikerin vielä. Onko se eri tietynlainen jätkä, jolla on panzerfausti ammuksia? No eikö se on tota ihan niinku jätkä, jolla on panzerfaust selässä, niin sillä luultavasti on. Hämätkää sitä jotenkin, mulla on panssainyökki. Joo, mä juoksen sen vielä. Miten mä saan ton panzerfaustin sit? Ah, tossa noin. Joo, mä löysin. Ei odottakaa, pois tieltä! Mä ammun sitä, päräytän. Päräytäpä! Lol. Olipa laime. Now that's lame. Tuhoutukse. Ei. Se on joo, ne osuus, se on mahdollisen vielä. Siis se meni niin matalalle kuin voi olla. Tossa muuten tiikei se edessä ton panttein. Joo, niin on. Pois sit luota, mä ammun sitä. Tää on niin no... Tää on niinku sellanen projekti tän tankin tohon. On nopee! Now that's lame. Se ois pitänyt olla vähän... Ei ne, hylkäs sen! Teutoni sijat. Siellä on tiikei tossa. Mä tarvittais joku panssain tuota granaatti. Mä tiedän, että tässä on kasapanoksia tältä tyyppisiä. Jos näin oli. Pistooni. Radio! Niin, onhan normipelissäkin radioita poimittu. No joo, mut ne on saksalaiset. No kun muutoin ei oo radio. Mulla on täysin saksalaiset aseet. Kuka tuhos? No, yhteistyötä. Kyllä yhden panssain jonkin pitäis tuhota kyllä tällainen, mutta... Tää on vähän niinku bugannut tähän tää tiikkeihin. For the US Stars and Stripes. Sikä nyt se toinen B, yks B. For the US Stars and Stripes. Nyt se torni kääntyy! Tää on niin etäinen taistelu. Muistas, jos tää ois oikeeta, me voitais kiipää ton päälle ja niinku swarma tässä. Tai ampua näköluukosta. Muista varastaa muuten etukonekiväin. Siinä näköluukussa on panssarilasia siitä. Tossa on nimittäin MG tossa noin. Joo niin on. Löyty. Mikä löyty? Panzerfaust. Haust. Panzerfaust. Miks mulla on oikeesti lapi ja mä en tiedä. Mulla on yks tota granaatti, väitäs vähän. Mä vitskasen se vähän. Ja mulla on parikin granaatti. For the US thousand stripes. Ilkeä se toi, se nyt ne hylkää, joo. No ei vaan. Juoskaa! Pitää päästä sen tornin alle. Tykin kääntössä tähän alle. No niin, nyt mä oon turvassa. Juho, juokse pois. Run away! Hylkäskö ne? Ei! Joo, hylkäs! Ei, minä kuolin! Tuli takaisin, on yksi vielä miehistä jo sen. Kaksi. No mä sain sen. Saitte. No.
Voimme ylpeästi sanoa, että tämä Bastogne on amerikkalaisten hallussa. Se oli jo aikaisemminkin. Niin, mutta pysyvästi. Tai no, niin kauan kunnes hollantilaiset ottaa nytten oman. Ja nyt mulla on myös sotasaalis Valtheim mun pojalle. Mm. Otetaas tästä. Saksalais uhka is no more. Otetaan Lapia. Mä tiedän, tässä pystyy jotenkin kaivaa juoksuhautoa, mä en tiedä miten vaan. Sitten tässä pystyy myöskin koota niinku sellasii isoja konekiväjä maahan. Mm. Ah niin, mulla on sit se vielä se yks kenaa ja sekin vois pelata. Lopi tämmönen tähän. No mä en tehdy tähän ikinä loppua. Noin, nyt on hyvä. Nyt on niinku dramaattinen loppu. Minä olin koko ajan saksalaisten leivissä. Pam pam pam.